Joko pyörii. Nyt pyörii. Tuolla oli yksi keltainenkin välissä. Kyykkykoneen kanssa on kaksi koulukuntaa. On siteillä. Siteillä saa paljon isommat painot. Tietysti sitten tulee se, että selälle käy enemmän. Mutta koska mä itse teen tätä jalkapäivää, niin tehdään ilman siteitä. Ja plus, että silloin ei saa niin isoja painoja, niin palautuukin sitten niistä jalkatreeneistä paremmin ja selkää ei pitäisi mennä niin pitkäksi. Kaikki yli 11 on kotiin. Joo. Hyvin liikkuu. No? Tuntemukset. Perse. Se on suomalainen jalkatreeni. Jalat on ihan okei. Takakoli on väsynyt ja kova pumppi. Valmis tanssimaan. Eikö siinä ole kiva? Suomalaisten Shrek-geenit. Kyllä. Mies supistuu alaspäin. Joo. Kyllä. Okay.